Meillä on pieniä tuottajia, jotka sanoo, että viljellään luomusti, että tämä on luomua, mutta niin eihän me voida sitä luomuna myyä, jos ei ole virallisia merkintöjä. Mutta niin voidaan me asiakkaalle kertoa sitten taas, että tässä ei ole käytetty torjunta-aineita kasvatuksessa, mutta niin ei ole merkintää. Että onko se sitten väärinkäyttöä vai, mutta että kuitenkin, että ei voida myyä sitä luomuna, vaikka sen kuin sanotaan, että ei ole käytetty mitään. Me ollaan tietysti yritetty mahdollisimman paljon etsiä kaikista luomuversio, mutta vieläkään ei kaikesta saa. Sitten joudutaan tyytymään muuten lähelle. Sen takia meillä onneksi on lähi- ja luomuruokakauppa. Luomutuotteiden osalta myös jälleenmyyjille tärkeintä on pystyä varmistumaan siitä, että myyntiin tarjottu tuote on luomua. Varmistuksen voi tehdä pyytämällä myyjältä asiakirjaselvityksen. Tavoitteena on, että kuluttajaa ei johdeta harhaan antamalla puutteellisia tai vääriä tietoja. Toiset tuottajat tuo semmoisen paperin, mikä on tämä luomusertifiointipaperi, ja osa sitten on ihan hyvin vaihtelevasti, että saattaa olla niitä ruutupaperilla olevia kukkasia piirrettynä, ja sitten saattaa olla ihan virallisia papereita, että hyvin laidasta laitetaan riippuen tuottajasta. No se vihreä lehtikuviohan niissä on, yleensä pusseissa ja sitten niin kuin perunoissakin, niin niissä sitten monessa on se FI-tunnus, se luomutunnus, että näillä. Kaikki tuotteet eivät ole pakattuja, vaan niitä voidaan myydä myös NS-irtotavarana. Tällöin tuotteen luomuisuus kautta luomuvaatimusten täyttyminen tulee varmistaa esimerkiksi laskuista tai lähetyslistoista. Asiakirjan ei tarvitse välttämättä olla muodollinen, mutta siitä tulee selvitä tuottajan tiedot, tuotteen nimessä viittaus luomuun ja tuotetta valvovan valvontaviranomaisen tunnus. Suomalaisten valvontaviranomaisten tunnus on kolmiosainen, jossa alussa on FI, sen jälkeen sana ECO ja lopussa kolmen numeron sarja. No joissakin on se luomumerkintä myös siellä, mutta ei esimerkiksi kaikilla. Että se ei ole niin kuin, että jokaisella meilläkin on laskuja niin erilaisia ja lähetyslistoja on niin erilaisia. Että esimerkiksi silläkin on paljon eroa, että onko iso luomutuottaja vai pieni luomutuottaja. Niin pääasia, että siinä näkyy sitten tämä luomumerkintä, FI-tunnus ja sitten alkuperämaa ja tuotteen nimi. Asiakirjaselvitys on valvovan viranomaisen myöntävä asiakirja. Suomessa niitä myöntää elintarvikejalostuksessa Evira ja alkutuotannossa ELY-keskukset. Alkoholituotannon osalta selvityksestä vastaa Valvira. Asiakirjaselvitys on dokumentti siitä, että tuotteen tekijä, toimittaja ja tuottaja kuuluvat viralliseen lainsäädäntöön liittyvään valvontaan. Siitä selviää kyseisen luomutoimijan ja valvojan tiedot, viimeisin tarkastuspäivämäärä, tuotantotyyppi ja tuotantotapa.